klipattava ankkuri Bulkeen päättämään tämän tulevan sporttireitin ja kattelen tässä etäisyyden kohdalle ja kivi on ihan timanttista, että ei tarvi mitään alkeamia rapakohtia tässä juurikaan varoa ja tulee ihanasti roikkumaan. Tuosta koeklippaa on vähän köyttä, niin se ei hinkuta yhtään mihinkään. Tässä ehkä tuolla vähän ottaa reunaa, mutta hyvin pystyy laskemaan liidaajan sitten alas täältä ja yläköysittelemään tätä linjaa. Joo, mä luulen, että se paikka on siinä. Työläs paikka työskennellä, mutta tulee hyvä. Ei ku poraamaan. Beautiful, isn't it? Onko tämä täysin subjektiivinen päätös se, että montako pulttia tulee ja mihin ne pleissataan, vai jutteleeko se tässä niin kuin kollegoiden kanssa? Kyllä mä juttelen, että itse asiassa tämän reitin tapauksessa niin mulla oli toinen kaveri, joka muuvaili tämän myös, mua pidempi. Ja sitten hän oli merkannut oman mielipiteensä pultin paikoista. Ja niin kuin täällä näkee, niin tuossa on X. Perttu on piirtänyt nuoleen ja vetänyt sitä 15 senttiä alaspäin. Eli mä siirsin jokaista pulttia pikkasen alaspäin, kun itse olen lyhyempi. Et ei tarvii varvistella, kun klippaa. Otatko sä huomioon suomalaista keskimittaa tässä vai onko se vaan oma ensinousu? Kyllä se on vähän silleen, että kun itse yltää klippaamaan mukavasti, sillä että itse ei tarvitse kurottaa ja sit siitä vie vähän laskea, niin sitten semmonen. Tää on hyvin selkeä. Sitten kiva, kun näitä on alettu tehdä tämmöisissä miellyttävissä väreissä myös.